iskä tuntuisi olla kilpa-auton kyydissä. Yes! Oho, ihan uskomatonta. Onko paukkujärjestelmä päällä? Saattaa se olla. No vähän meinaa jännittää mulla. Tämä on jokaisen pikkupojan unelma. Kohtaa me äsken nähdään, miten meidän käy. Jos päästään maaliin. Katsotaan rauhikkia. Happy Beach asfalttisprint on niin perinteinen autourheilutapahtuma Suomessa. Pienet kapeat asfalttitiet mutkittelee tuolla mäntyjen seassa. Niin 2 sekuntia 0–100. Siinä on aina riskit läsnä. Sä et siitä lentoon lähde nyt.